Seuraajan pyynnöstä esittelyvuorossa ihan uusi Peugeotin E3008. Tää on tullut myyntiin nyt 2024 ja käytettynä näitä ei varmasti löydy. Tässä jaksossa. Onko tämän auton AGR-sertifioidut ergonomiset istuimet niin hyvät kuin niiden voi oikeasti olettaa olevan? Peugeotin ideologia tässä on se, että iso miinus monelle, turvavyö. Isofix-kiinnikkeiden edessä on kummallinen vetoketju. Aika epäkäytännöllistä. Peugeot on laittanut tähän 3008 tämmöisen pitkulaisen todella pitkän näytön, jonka lisäksi täältä löytyy tämmöinen pikkunäyttö. Tämä kotinäkymä on muuten aika sekava. Käydään itse asiaan ja katsotaan, miten tähän yksilöön mahtuu keskipainoinen ja keskimittainen kuljettaja, minkälaiset tilat tässä autossa muuten on. Ja ennen kaikkea koitetaan päästä siihen, että onko tämän auton AGR-sertifioidut ergonomiset istuimet, jotka tukee mukavaa ajoasentoa, niin hyvät kuin niiden voi oikeasti olettaa olevan. Tämä Peugeotin E3008 on tosi mielenkiintoinen auto siinä mielessä, että tämä on rakennettu Stellantiksen eli Peugeotin kattokonsernin täysin uudelle alustalle ja tämä on suunniteltu nimenomaan sähköautot edellä. Tätä 3008 saa polttomoottorilla ja hybridillä, mutta ne on niin sanotusti sivutuotteita, joka tarkoittaa esimerkiksi sitä, että takatilassa ei ole tehty kompromisseja akun takia, vaan akku on sijoitettu tuonne pohjan nurkille. Monessa, varsinkin tämmöisessä pari vuotta vanhemmassa perinteisten polttomoottorivalmistajan tekemissä autoissa, kun ongelmahan on se, että akku on vähän laitettu sinne, minne tilaa sattuu mahtumaan, niin se on esimerkiksi syönyt 100 litraa takakontista tilaa. Niin tässä on tosi tilava todennäköisesti tuo takakontti. Ja ainakin se on yhtä tilava kuin niissä polttomoottoriversioissakin. Toivetta auton testaamiseen tuli Matti Löytyltä. Kiitos paljon toiveesta. Laita ehdottomasti sinäkin kommenttia tuohon alle ja kerro minkälainen auto mun pitäisi testata seuraavaksi. Tässä kohtaa laitan myös kanava tilaukseen. Se merkitsisi mulle todella paljon. Uutena, eli käytännössä ainoana hankintakanavana, mitä tälle tällä hetkellä on, tämmöisen hinta on alkaen vajaa 50 000 euroa. Etuvetomalli pienemmällä akulla. Silti tämän rangeiksi arvioidaan WLTP-testillä yli 500 kilsaa. Tästä on myöhemmin tulossa myös isompi akkunen versio, jossa akku on lähes 100 kilowattituntia. Sillä sitten on WLTP-testin mukaan voi päästä jopa 700 kilsaa ja senkin yli. Eli täällä pitäisi olla kyllä todella hyvä matkantekokyky. Laitetaan keskipituinen ja keskipainoinen ja muutenkin aika keskinkertainen kaveri kuskin paikalle ja katsotaan miten hyvin AGR-sertifioidut istuimet oikein sopii tämmöiselle keskinkertaiselle takapuolelle ja selälle. Auton on näppärä käydä sisään. Tää korkeus on hyvä, niin kuin tämmöisessä katumaasturissa tyypillisesti on tapana. Penkki on manuaalinen, mutta säätyy aika hyvin. Täältä jalkojen välistä löytyy eteen ja taakse säätö. Penkin kulman kallistusta pystyy säätämään tästä sähköisesti napilla. Korkeus menee pumpulla ja selkänoja pikkasen hankalasti täältä takaa rullalla. Ratti on myös manuaalinen, syvyyssuunnassa kelvollisesti säädettävää ylös alas aika maltillisesti. Mutta tää toimii kyllä tosi hyvin. Peugeotin ideologia tässä on se, että mittaristo on tässä ratin yläpuolella, jolloin sun ei tarvitse tirkistellä täältä muutenkin itse asiassa tosi pienikokoisen ratin sisältä. Ja musta tää tekee ajamisesta tosi mukavaa. Tosi monessa autossa ongelmaksi ainakin itselle tulee se, että kun pitäisi täältä pikkuruudusta koittaa kurkistaa läpi sitä mittaristoa, niin aina tää puola peittää jonkun nopeuden, kierrosluvut tai jotain muuta olennaista. Ja sit mä en sen jälkeen todellakaan tiedä esimerkiksi mitä vauhtia mä oon menossa. Tai sitten ratti on tosi epämukavasti ja se on huono juttu. Tässä sitä ongelmaa ei ole. Niskatuessa on pelkkä korkeuden sääntö. Ainakin se osuu meikäläisen toimistotyöläisen niskalle ihan hyvin. Ja iso miinus monelle, turvavyön korkeutta ei pysty säätämään. Eli varmasti erityisesti pienemmillä kuljettajilla voi tulla haasteeksi se, että penkki pitää pumpata törkeä ylös, jotta tää ei täältä hierrä kaulaan. Takatilat tulikokeeseen. Laitetaan keskipainoinen mies kuskin taakse. Kyytin mahtuu hyvin, polville hyvin tilaa, samoin ylempänä penkkiin on matkaa. Mutta alle 180-senttisellä osuu pää kattoon, eikä sen takia rennon mukavaa matkustusasentoa saa. Fastback-katumaasturin kattolinja laskee selvästi hieman liian aikaisin matkustusmukavuuden kannalta. Ei hyvä. Yllätyksenä myöskään käsinojaa ei löydy. Takapenkille aikuisen matkustusmukavuudesta näiden huonojen puolien takia keskinkertainen arvosana. Entäs Isofix-telakallinen lastenistuin? Tätä ei pitäisi katon ainakaan rajoittaa. Isofixien osalta huomio kiinnittyy ensimmäisenä epäkäytännölliseen tyyliseikkaan. Isofix-kiinnikkeet on piilotettu vetoketjujen taakse, joka on tavallaan tyylikästä, mutta ketä Isofixien pieni näkyvyys on ikinä haitannut. Vetoketju on myös ainakin uudessa autossa sen verran lyhyt ja tiukka, että telakan kiinnityskiskoja on hankala tähdätä näihin aukkoihin. Selvä riski turata tämän johdosta viereiseen penkin verhoiluun.
Telakka asettuu kuitenkin ihan hyvin ja jalan saa mukavasti paikalleen. Entäs sitten itse istuin? Hups! En ole muuten ikinä saanut penkkiä asennettua noin sulavasti. Tipahti vahingossa täydellisesti paikalleen ja hämmennyin itsekin. Mekanismi mahtuu liikkumaan hyvin niin selkänojan kallistuksen kuin penkin pyörityksenkin osalta. Ja jokainen, joka on joskus tapellut lasta turvaistuimeen, ymmärtänee tästä näkövinkkelistä, miksi pyörivä istuin on mun mielestä aivan ehdoton hankinta. Takatilat on siis selvästi sopivampia lapsen kuljettamiseen kuin aikuisen pitkän matkan matkustamiseen. Entä pelkääjän tilat? Tämän osion olennaisinta antia on toki varmistaa, millaiset tilat isomman kartanlukijan taakse jää matkustajalle. Penkki on manuaalisäädöillä, jonka lisäksi tältä puolelta puuttuu kuskin penkkiin lisättyjä mukavuusominaisuuksia. Reiden tukea ei saa säädettyä ja ristiselän tuen monipuoliset säädöt uupuvat. Venytetään jalkatila taas selvästi mua pidemmille sopivaksi. Katsotaan minkällaiset tilat jää. Etupenkkien säilytystilat on selkeästi suunniteltu enemmän matkustajan näkökulmasta. Tästä edestä löytyy tämmöinen lokero ja lisäksi kyynärnoja alla on monelle tuttu ihmeiden onkalo. Erittäin toimivat tilat kartturilla joka tapauksessa. Entäs takapenkki yli 180 senttisen takana? Jaloille jää vielä kohtuullisesti tilaa, vaikkei nyrkki enää väliin mahdukaan. Varpailla on ihan kivasti tilaa, jopa 44 kanootilla. Selkänojasta ei löydy kaltevuussäätöjä täältä takaa. Sitten yksi kiinnostavimmista asioista, eli takatilat. Tämä on nimittäin ensimmäinen täyssähköauto, jonka Peugeot on tehnyt, missä ei ole tarvinnut tehdä kompromisseja akun sijoittelun takia takakonttiin. Luukku ei ole sähköinen, mutta pumppu nostaa luukun oikein mallikelpoisesti ylös asti sen jälkeen, kun lukitus on avattu. Välipohjan asentoja on 3. Lähtötilanne, jossa välipohja on tasassa lastausluukun kanssa. Helpoin valinta arkeen. Luukun saa myös pysymään tällaisessa viistoasennossa, mutta en kyllä keksinyt, että miksi kukaan haluaisi sitä näin laittaa. Pistä kommenttia, jos sulla on joku hyvä idea, minkä takia tämä luukku pitäisi saada näin. 3. Välipohjan saa alempaan asentoon, jolloin tilaa on selvästi lisää korkeussuunnassa. Välipohjan alle jää alimmassakin asennossa varsin runsaasti tilaa, niin ikään vaikka varapyörän puolikkaalle, mutta tämä tila on jo varsin epäkäytännöllinen. Jos välipohja on tässä päällä, niin ei sinne pääse mitenkään käsiksi. Kuten kuvasta voinee tulkita, sopii siis lähinnä pahan päivän varalle, tavaroille, joihin ei synny nopeaa tarvetta päästä käsiksi oikeastaan ikinä. Laitetaanpa sitten kontti todenteolla testiin. Ensimmäisenä 50 litran putkikassi. Miten päin ja kuinka monta näitä voisi tänne mahduttaa? Pitkittäin menee helposti ja viereen mahtuisi toinen, päälle ehkä jopa toinen kerros. Poikittain sivuille jää jonkin verran tilaa, mutta 3 tällaista ei tänne kyllä samaan kerrokseen mahduta millään. Golfareiden tärkeiden asioiden äärellä. Sulla on driveri väkissä, mahtuuko sisään sellaisenaan vai pitääkö ottaa puut pois? Lavat edellä näyttää siltä, että mahtaako kontin luukku mahtua kiinni. Vähän siinä ja siinä, joten testataan tosi varovaisesti. Menihän se kiinni ja ei tuntunut siltä, että olisi luukun muoveihin kolissu. Sopii golfarille ja kärrykin mahtuu mukaan ihan varmasti, mutta kovin montaa bagia en uskaltaisi tänne kyllä luvata. Lapsiperheen pakollinen testi. Yhdistelmärattaat. Britax Smile 3 tällä kertaa. Ei isoimmat, mutta ei kyllä pienimmätkään. Matkarattaiden kanssa nyt olisi muutenkin ihan turha testata, koska tuskin sellaista autoa onkaan, johon eivät mahtuisi. Katsotaan miten päin sopii sisään. Pitkittäin istuu näppärästi ja istuinosa sopii loistavasti rungon päälle. Tämä mahdollistaa sen, että konttiin jää vielä oikein hyvin tilaa muille matkatavaroille, eikä rattaita joudu mitenkään vääntämään sisään. Demonstraatioksi siis tämä 50 litran putkikassi vielä tonne viereen. Kuten näkyy, kätevästi solahtaa ja kokonaisuuden yläpuolelle jää vielä hyvin tilaa. Faija, anna mun mökkitie. Tesla Model 3 kökytystestin innoittamana taidan tehdä tämän saman jatkossa aina. Kuten kuvasta näkyy, tänne konttiin mahtuu keskikokoinen aikuinen, jopa hattuhyllyn kanssa. Toki sen kanssa niskaa piti vetää aika runsaasti kyyryyn. Otetaanpa hattuteline pois ja katsotaan mitä sen jälkeen tapahtuu. Kyytiin nouseminen on hieman hankalaa, koska kynnys on aika korkea. Mutta pään yläpuolelle jää ihan jäätävän paljon tilaa. Tää on heittämällä korkein takakontti, jossa on tähän mennessä kököttänyt. Ei edes pienissä mökkitien töyssyissä löysi päätänsä tonne kattoon. Sitten infotainment. Peugeot on laittanut tähän 3008 tämmöisen pitkulaisen todella pitkän näytön, jonka lisäksi täältä löytyy tämmöinen pikkunäyttö, jos pystyy tehdä lisäsäätöjä.
Tämä pikkunäyttö auttaa erityisesti tämän oikeanpuolimmaisen näytön operoinnin kanssa. Eli sä voit sieltä valita, että siihen tulee vaikka ilmastoinnin säädöt tai navigoinnin säädöt. Fyysisiä nappuloita Peugeot on laittanut tähän tosi maltillisesti. Tuulilasin lämmitys, sisäilman kierto, takalasin lämmitys ja ilmastointi päälle ja pois löytyy täältä. Mutta muuten pitää turvautua tänne kosketusnäyttöihin. Ajomoodeja tässä on 3, ei niistä sen enempää. Lisäksi ratista löytyy ihan mukavasti säätöjä. Äänenvoimakkuus, vakionopeuden säädin täällä toisella puolella ja perinteiset viikset totta kai. Mukava ominaisuus monelle tässä on myös se, että täällä takana on tämmöiset viikset, joista pystyy säätämään energian talteenoton suuruutta ja voimakkuutta. Eli riippuen siitä, haluuko rullailla ihan vapaasti vai niin, että tämä auto jarruttelee pikkasen enemmän, niin se onnistuu hyvin. On siis todella helppo rakentaa itselleen siirtymä puhtaasta polttomoottoriautosta tähän täyssähköautoon tällä. Miinus kuitenkin siitä, että täydellistä yhden polkimen ajoa ei löydy, eli vaikka olisi tuo energiatalteenotto kovimmalla vaihtoehdolla, niin jarrupolkimeen joutuu silti koskemaan, että auton saa pysähdyksiin. Mittaristo on tosi selkeä ja täältä viiksen päästä vasemmalta painamalla sen sisältöä pystyy vaihtamaan. Tänne pystyy ohjelmoimaan ilmeisesti useamman erilaisen tyylin, jolloin nyt mulla on tämmöinen perusnäkymä, missä on musiikki, vauhti ja sitten vähän noita energiatietoja. Trippimittari, nappia painamalla saa tosi yksinkertaisen version. Lisäksi löytyy tämmöinen, mikä kertoo sitten tästä sähköisen voimalinjan tilanteesta pikkasen. Ja saa myös navigoinnin suoraan tähän eteen, joka tietysti helpottaa sitä, että kun ajelet jossain tuntemattomassa paikassa, niin pystyt pitää katseen suoraan tässä ajolinjassa. Tässä keskinäytöllä pystyy sitten operoimaan kaikenlaista. Otetaan tosta niin ikään kotinäkymää esiin. Tämä kotinäkymä on muuten aika sekava. Ilmastoinnit, radiot, liian paljon asioita eikä selkeä tilanjakajia, mutta eipä se mitään, koska tosiaan tästä löytyy tämä, mistä voi valita, haluan pelkät ilmastoinnin säädöt. Aika monimutkaiset nääkin tässä ensikatselmuksella, mutta eiköhän näihin aika nopeasti totu. Eikö se päästä mua navigointiin? Pääsääntöisesti tämä toimii ihan sulavasti. Tähän pystyy myös yhdistämään puhelimen ihan perus Bluetoothilla, mutta bonus siitä, että Apple CarPlay ja Android-auto toimii langattomasti, eli ei tarvitse sen piuhan kanssa enää ruveta näpräämään, niin kuin yllättävän monen vähän uudemmankin auton kanssa vielä joutuu. Noin, lähdetäänpä sitten ajelemaan. Vaihteet vaihtuu täältä näppärästi ja ei kun menoksi. Heti päästiin aloittaa pienellä työmaalla. Siinä tämä ainakin tuntuu ihan kohtuullisen hyvin syövän noita monttuja. En tiedä yhtään miten tämä auto kiihtyy vielä, niin katsotaanpas tässä rampissa sitten turvallinen väli. Noin, oikein kivasti lähti. Edellisen kerran kun mä oon ajanut Peugeotin sähköautoa, niin se oli E208 ja siinä kyllä yllätti se, että miksi on tehty täyssähköauto, jossa moottorissa ei ollut mitään tehoa. Se oli kuin nuhapumpulla olisi liikenteessä ollut. Tää kulkee sen sijaan oikein mukavasti. Vakionopeuden säädin tässä kaverissa on adaptiivinen, niin kuin mun mielestä 2024 kaikissa uusissa autoissa pitäisikin olla. Sen sijaan kaistalla pysymiseen löytyy pelkästään avustava vahti, jonka pitäisi napata nyt kiinni, kun käydään täällä. Joo, se vähän tuuppaa tuolta ylös, mutta ei pidä siis autoa keskellä tietä. Tälleen 80 vauhdista auto vaikuttaa olevan oikein hiljainen. Pikkasen joku ilmavirta suhisee, mutta se saattaa olla myös toi ilmastointi, joka pöhisee tässä. Apple Watch näyttää noin 62 desibeliä tähän 80 vauhtiin. 50 nopeudessa melu näyttäisi olevan semmoinen noin 58 desibeliä. Mielestäni oikein hiljaiseksi voi sitäkin kehua ja tää kyllä tuntuu korvaan tosi miellyttävältä ja hiljaiselta tää äänimaailma, mikä täällä autossa on. Kiinnostava huomio muuten tästä autosta, mitä nyt koeajetaan. Täällä on ajettu noin 750 kilometriä ja tää näyttää keskikulutukseksi 17,1 kilowattituntia 100 kilometrillä. Ihan kohtuullisen pieni ruoka sieltä tää vaikuttaa. Toki tällä autolla on ajettu vaan kesällä, eli siihen mitä sitten kulutukselle tapahtuu talvella, en pysty vielä ottamaan kantaa. Eikä kukaan varmaan Suomessa tällä hetkellä tiedä, että miten tää auto toimii talvella, koska tää tuli vasta nyt lämpimälle sesongille tarjolle tää auto. Tämän auton omistamisen kustannuksia. Uudella ajaminen ei tietysti koskaan ole kovin kummonen sijoitus, arvonalenema kun iskee heti autoliikkeen porteista ulos ajaessa. Rahoituksen kuukausierääkään ei ole kovin mielekästä arvioida ainakaan mun vakiokaavalla, koska uusissa on koko ajan jotain korkokamppiksia ja vastaavia. Tämän videonkin julkaisuhetkellä näyttäisi olevan mahdollista, että jopa 1% rahoituskorkoon voi päästä. Vakuutukset keskinkertaisille espoolaisille maksaa kuitenkin tähän noin 1500 € vuodessa. Muista laittaa kanava tilaukseen ja kiitos, että katsoit esittelyt. Ensi kertaan!